rakennuksen katteiden ja tunnuslukujen muokkaus. Sitten kun alkaa tuntua siltä, että täällä on kaikki laskettu, niin voi vielä käydä läpi näitä katteita ja tunnuslukuja ja niitäkin pystyy muokkaamaan koska vaan. Esimerkiksi täällä tuotteiden kohdalla ja työn kohdalla ja muualla postin laskennassa ja niin poispäin. Tuossa on tuommoinen kuin päivitä hinnat ja niin poispäin. Ja sitten täällä on tämä kohta oletukset ja täältä sitten voi vielä jälkikäteen käydä laittelemassa näitä lukuja sitten ja vaihtaa ja hinnoitella tätä sitten uudestaan. Että jos tuosta vaikka muutetaankin työkatetta isommaksi tai ihan miten vaan, painetaan OK:ta ja sitten se kysyy, että päivitetäänkö kaikkiin, niin kyllä. Ja sitten meillä on uudestaan hinnoiteltu. Eli nämä on täältä sitten muokattavissa. Samoin täällä pystyy tosiaan muokkaamaan niitä ja on pyöristysmahdollisuuksia ja muita. Ja näin poispäin.